Paikka on sama kuin viime viikonloppuna. Silloin pyydettiin ja saatiin muikkua. Vaihdetaan siikaverkot pyyntiin. Katsotaan nyt tätä ahvenen häviämistä näiltä vesiltä ihmetellen, että mihin se näin kesäaikaa oikein häviää. Niin tietysti on otollinen tilanne katsoa, että onko se samassa paikassa kuin muikut. Eli tää on se syvä tai syvin kohta tässä. 10 metriä. Vähän ylikin. En laita ihan hirveän montaa verkkoa. 4 tämmöistä 50 verkkoa, niin eiköhän se sillä tuu testattu. Tosiaan olosuhde on koko viikon ollut kyllä erittäin lämmin. Ja veden lämpötila oli meidänkin rannassa 23 astetta eilen. Se on hurja lämpötila näille vesille. Viimeksi tuuli lännestä, nyt on vähän tämmönen kevyt itäinen virtaus, mutta eiköhän se muikku ole tuolla samassa paikassa. Katsotaan paljon löysää tonne. Löysää paljon, niin tarttuu kalat paremmin verkkoon. Uskaan tiedä vaikka, että se siikakin löytyisi tuosta samasta montusta. Tosiaan tämmöisissä paikoissa, kun verkot menee tuonne syvälle, niin käytän tuota laskunarua, että annan sen verkon sitten tuota kivinarua pitkin laskeutua sille hiljaukselta, ettei käy niin, että se, kun se lasketaan, että se menee sitten sotkulle siinä vaiheessa. Elikkä tuosta noin. Noin. Noniin. Kylläpäs oli pahteinen päivä. Joo, nämä verkot oli suurin piirtein yhtä pitkään kuin muikkuverkot. Mieluummin ottaa mahdollisimman freesinä muutaman kalan kuin se, että on sitten enemmän, mutta huonolaatuisia. Lähtäis katsomaan, mitä se syvännis sanoo. Siinä on heti ahven. Joo, aika pieni on kyllä tuo ahven. Pieni ahven. Jäänyt suusta kiinni. Toi. Siellä sitä. Kuitenkin ahventa on. Onko siellä seuraava? No niin. Siinäpä se ensimmäinen. Taidan tehdä niin, että mä otan ensin yhden verkon ja se on 0,5 kiloa.
saa irti. Sellaista 10 metristä niin nämä verkot nyt nousee. Joo, hyvä kokoinen. Oikein hyvä kokoinen ahven. Kakkosverkko. 5 verkkoa on näitä kaiken kaikkiaan tässä. Aika syvältä se tulee, että tuon syvempää ei tällä alueella juuri ole. Siinä ei kuitenkaan ole. Ei sitä. Vaikka muikku tuolla pohjassa todennäköisesti on, niin ei sitä ahventa sieltä solkenaan tule. Voisi kuvitella, että sitä tulisi enemmän, jos sitä tällä alueella on. Että kyllä mä edelleen sitä veikkaan, että se ahven määrä, mikä alkukesällä on, niin se liikkuu näiltä vesialueilta pois. Toki osa jää, mutta suurin osa liikkuu sitten muualle. Tulee nyt niin syvältä, kun voi tulla. Melkein pysti suoraan nousee toi verkko. Tokihan se on mahdollista, että se sitten ahven uiskentelee enemmän tuossa välivedellä, mutta kaikki on mahdollista. No, 2 verkkoa vielä. Ja mikäs se siinä? No siika. Eikö muikkuhan se on? Muikkuhan se on. Alhaalla, joka oli pitempi. Joo, ja toinen muikku. Varmasti on tuota muikkua tuossa. Nytkö sinne laittaisi verkon, niin takuu varmasti nousee. Mikäs tässä on? Siinä on pieni ahven. 2 pienempää ahventa. No, kyllä sitä ahventakin on, mutta tosiaan se isompi ahven, niin se on kyllä nyt vähän hakusessa edelleen.
niin. Se on viimeisen verkon paikka. Taas tulee muikku. Yllättävän vähän ahventa, kun ajattelee sitä, että mikä on tuo todennäköinen muikun määrä tuolla tällä hetkellä. Yksi iso ahve ja muutama pienempi ahve. Siinäpä se. Hetkinen, siellä on. Onko se sotku vai? No. Mutta tuli testattua. Rokakala tuli ja yksi kokemus lisää.